Ja tämä tosiaan on Kyläkaupan heinätalkoot. Ehkä Suomen hassuin ja erikoisin tapahtuma. Minuutti aikaa. Yhden tuotteen saa pitää. Heinät saattavat olla vähän märkiä, mutta ei ole ennenkään heinätöissä pieni vesisade haitannut. Ja tosiaan pääpalkinnot ovat vielä siellä saamatta. Ja avatahan noita tuotteita ei saa siellä kasassa, eli yhden saa sieltä ottaa mukaansa. 20 sekuntia aikaa. 10 sekuntia aikaa. Yksi on huitoa. Saiko sä tätä? Ja katsotaan moniko sai. Siitä. 1, 2. Sieltä herra sai 3, 4, 5. 6 pakettia sieltä tuli. Avatkaa vaan ja katsokaa. Siellä voi olla jopa se pääpalkinto. Sieltä löytyi uistimia matkaan. Oisko tietokone läppärilaukku? Siellä aurinkorasvoja. Siellä taitaa olla rouvalla miesten tuoksu ja joku miesten pesuaine. Ja sieltä löytyi miesten joku tuoksu myös herralle. Ja semmoisia palkintoja ei